asiat oli eilen, mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Hola, meikäläisen nimi on Jon Aloks ja tervetuloa uuden videon pari. Ja miten aiheena on, että mun piti kuvata YouTubeen videota, mutta mä kuvaan nyt. Juu. Mä ajattelin nyt kuvata pienen video. Mun piti tuolla Kappelimäen koululta kuvata pieni video. Mutta tuli viestejä, niin mä lopetin sen ja sitten mä päätin pitää Instagram liven puolen tunnin live pitin ja joo, mä niin tosiaan niin taas pitää Instagram liveitä, vaikkei siellä oo oikeastaan mitään katsojia oikeastaan, niin silti voi pitää vaikka tyhjälle katsomolle liven. Et siellä saa sen rauhas nimetellä, ettei nää kiusaajat pamaha sinne kommentoimaan mitä törkkyyksiä. Joo, niin ja täällä sataa. Joo. Akkukin on aika vähissä 4%. Akkua ja jäljellä ja joo, mä letän mun kaverit on nukkumassa aina ihan teon, en niin paprikapannusta, mutta aina ihan teon nukkumassa. Et joo. Alkumatka ei satanut ollenkaan, mutta loppumatka sataa. Sataa rapisee, tili tom. Joo. Mitäs varmaan laittaa kuulokkeja, kaiutin latauksen ja sitten puhelin ja tabletti. Mitäs vielä tähän julkaista tämä video. Ja mitäs muuta. Ei kai sit mitään muuta. Aina ja mä olen julkaissu jo pelivideon. Sitä ei tarvi enää huolehtia, koska mä olen julkaissut jo se pelivideo ulos. Nyt on 9% akku jäljellä, voi voi. En mä voikaan mennä äidin tykö huomenna, koska mulla on perjantaina hammaslääkäri. Aina välillä mä unohan sen ja välillä mä muistan sen. En tiedä miksi mun nyt kävi sellainen tuuri. Et joo. Joulukuussa sitten Turun Lokomolle katsomaan Popedaa. Jee. Mitäs taitaa Popedaa? Livenä. Popeda paras livebändi ikinä. Onhan Ivankin paras livebändi, mut Ivan keikkailee harvoin. Mutta joo.
Joo, oli taas kiva pitää opita mieleen Instagram-live, vaikka siellä ei ollut yhtäkään katsoja, mutta mitä väliä. Mitä väliä, että onko vai ei. Katso sitä nyt, menenkö mä 3 päiväksi äitin tykö. Siinä ei oo mitään järkeä, mut... Näin on itse asiassa 8 päiväksi. Pärjätä ja lauantai päiväksi. Joo. Kaksi videota lenki aikana. Sekin on jo jotain. Ja yksi IG-live, kun YouTubeen ei pysty aina tälleen kanavalle pitämään mitään nimeitä. Joo. Se on vähän harmillista, kun ei pysty. Vaikka halusinkin. Mutta YouTube ei saa. YouTube sanoo ei. Ja sit mä en mitään striimaa. Ennen mitään. Et. Joo. En jää, nolle on tänä vuonna joululive. Jos ei tuu, niin mä varmaan näen sit sinne Jonnun raaka videon kanavalle. Et joo. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä, se on moro.